Jees. Iskari yläppään tukilaakeria. Tässä vaihdellut kassaan päin os menossa. Mä oon nopea operaatio, paitsi tolpan noissa meni tänne paikalle, niin se on aina semmonen oma tämmönen ripuliranne kun on. No hiistely. Mennään lähteä vedhäämään. Pistetään vähän luikkaria väliin. Luikkaria väliin. Vittu niitä kiinalaisia rääkiä. Rämääjiä. Tuonnekin vähän luikkaria väliin. Tämähän mennään niinku vanhaan naissa. Tämä puoli ei ollutkaan niin paha, mitä tuo kuskin puoli. Kuskin puolella oli se laakeri kyllä ihan eksodus. Nyt olin vähän fiksumpi. Aikoinaan näitä kaverin kanssa vaihdeltiin tätä laakereita, niin siinä aina se riski varsinkin tuolla kuskin puolella, että siltä karkkoo nuo laatikon yli pihalle. Ja niinhän minä tietysti kun toisenkymmentä vuotta pitkeltiin matkoa siitä kun viimeis näitä on rasannut, niin en hoksannut astiata laittoa alle ja tulipahan vaihdettua samalla laatikon yli. Kun tällä puolella minä laitoin pikkusen liinalla kiinni vataria tuonne se pakeni luotikosta pihaan. Tänne SKF-laakerit. Laageritsonit on nyt siellä, niin ehdottomainen jäähdymme. Se on. Eikö sinnekin laittaa vähän liukastusaineita. No niin nähdään se sitten. Rääkkä, tuo paine-ilman rääkkä on kyllä monessa tapauksessa aika hyvä. Edelleenkin akkukäyttö siellä olemassa. Kyllähän se kun olisi tuo pyörät kieltänyt sivulle, niin olisi saanut mutterimopolla ajettua pois. Anna pitää lähteä käymään piilaveille. Aamulypsillä. Piilaveille. Poikasena kuunneltiin semmoista laakeria. Hedelmäpommi.
No, jäähän saatana alumiin pelti siihen. Voi pitää jo ottaa hevon vittuun. Tai ainakin paremmin laittaa kiinni. Jotka se tuore meissä tuolla. Nyt se tarttuu. Nämä on ollut kyllä hyvinkin tällä puolella joku tosiaan ripulihan oli vielä. Kiinni kun näkin ne kärin pyörii. Mafia-työkalulla viehdettiin kiinni. Eivät lähde humalaiset kammat. Vaan ne on olla kiinni. Vaan olla kiinni. Hyvä. Mutta sinä enää muuta kuin leivottelu pois, minkä laittaa siltä varalta, että karakko öljy kartanoon. Päästään kojeajoon kohta. Kojeajoon. Eli kojolle. Eipä tullut öljyä nyt tällä kertaa vielä. Voinpas lubrikantti. Joo. Eikä niinku saamani paljon. Ja pikkusen tunkata ylemmäs. Laitoin tuohon pukin varraan.
Nämähän tukato sörri. Katso. Mutterimopo. Mä ropotan vähkät niin yllättävän hyviä. Mulla oli semmonen Makita kopio pulttipyssy Kiinassa tilattu 3 vuotta kesti. Helekköri hyvin 16 milli M16 pultteja. Oikein semmosia umpiruosteisia pultteja rupesi yhtä traktorin työkoneita purkamaan. Niin. Siitä tuo turpaosa lohkes, mikä on siitä valuupasko. Niin. 30 se maksoi se kone. Ja kyllä hauku hintansa takaisin. Ja nyt on näitä roboton vähkitä on käyttänyt, niin tämä on kyllä helkkariin hyvin pelannut. Tämä ei ollut kuin, oliko 50 tämä runko ja tähän Makita akut käypi. Meillä on tuossa tuo robota käsisirkkeli, niin sillä minä olen rakennellut kesken. Helkkarin näppäräsysteemiä. Ei kyllä runko on varmaan niinku aika paljon jäljitellä sitä Makita akkusirkkeliä päällisinpäin. Ja helkkari hyvin on paljon. Nyt mä äänesin sen yläjyyri, tai siis tämän akkukäyttöisen jyrsimmän mä äänesin hommata ja sitten rälläkkän ja sitten tuo epäkeskohiomakoneen. Sitä minä vähän ihmettelin sen epäkeskohiomakoneen hintaa, kun se ei ollut kuin 40. Niin, mutta niin, ei siinä korkealta puttua vaikka. Kyllä minä luotan, että se sillä jotta tekee. Nämä on kyllä hyviä vähkitä ollut. Harmi kun näitä et oikein saada. Meillä on tuo Kiuruven autotarvike, niin sieltä löytyy näitä robotan koneita. Että suosittelen kyllä vakavissa harkitsemaan, että ennen kuin menette ostamaan niitä Makitan paskoja. Nämä Makitan paskot ei nyt hyvin kestä. Mulla on niitä Makitan akkukoneita, ollut niitä porakoneita, niin ensimmäinen konesärky. Tein rasia terällä kyprokki säännän, tein 100 millin reikää, niin vaihteisto ja moottori siinä kyrvähti. Ei kun takkuuseen ja mä sieltä takkuusta uuden koneen laittuvat. Ja sitten tämä toinen hyväkäs, niin toisella käyttökerralla istukkana laukas saatana niin tiukkaan kiinni, että ei lähtenyt mikään sitä poranterraa sanonut enää pois. Ja ei muuta kuin takkuuseen ja oli se istukan vaihtaneet uuden siihen. Ja semmosia laatuvehkeitä, nuo Makitan vehkeet nykyään. Kyllä minun mielestä niillä ennen jotta teki, mutta nykyään on kyllä ihan paskoja. Ja mieluummin pistää tämmösiin aitoihin kiinalaisiin kopioihin rahansa kuin niihin kiinalaisiin Makitoihin. Pitäisköhän niitä pikkusen kirje tuolla käspelille, niin ei lähde. Ei nyt paljon tarvii. Yllättävän paljon on vuohenmuotoista pikkukoneessa. On saakeli. Ei. 10 minuuttia pyörähti tuo. On saakeli kyllä. Vuohenmuutos pikkukoneessa. 50 pähkitä.
En tiedä, pitikö tuolla lähteä koeajulle. Aina pitäähän se nämä tänne puolelle pitää laittaa tuo hiekko. Tämä. Mihinkä minä teidät asennan, Antti? Näettekö te siitä? Tämmönen vitu vylli tuli. Mikähän tämä oli? Tällainen kato varmaan. Vylli. Vyllitäti. Näks? Katsopas. Sehän lipsahti paikalle. Sitten tulee tämmönen muovikääkäle tuohon. Muovikääkäle. No minä kerkkin nämä kyllä laittamaan myöhemmin niin paikalle. Mietin tuossa, että pitäisiköhän laittaa päivittää vähän noita autostereoita ja laittaa kunnon kajarit tähän. Niin me toijan tehdä. Mutta hei. Mukavata päivän köllykketä kaikille ja minä lähden koeajolle.